Tämä on Viidi TV, Alkon salajuoni verotulojen kasvattamiseksi menossa mukana Arto Viinipiru Koskelo, virallinen kriitikko Kumiankka Chances sekä Ilkka Viiniskenen Irvikissä Sireen. Mä oon täällä, hei hei. Päivän aihe on Bordeaux. Ei Porvoo, vaan Bordeaux. Joka tunnetaan maailman suurimpana laatuviinialueena ja edelleen varastaa leijonan osan viinikriitikoiden huomiosta. Se on niinku Bordeaux aina kun uusi vuosikerta tulee. Joo, se on aika legendaarinen alue, se tunnetaan isosta linnoista näistä chateuista ja pukumiehistä, jotka tekee viiniä. Joo, sieltä tulee hyvää viiniä niistä pukumiehistä huolimatta ja linnatkin on ihan päheitä. Mut pannaan ensimmäinen vinkku avaukseen. Sä voit samalla kertoa vähän. Nyt meni ihan, kato taas, meni väärin. Joo, tosiaan, Pekka Nuikki on pitkään niin hehkuttanut Bordeauxta ja nyt pistetään Pekan sana testiin ja katsotaan, onko se Bordeaux midistä. Tämä ensimmäinen viini on varmaan Alkon halvimpia Bordeaux-viinejä. Pekka yleensä juo aamiaisen yhteydessä vähän Petrusta. Me lähdetään nyt liikkeelle 12 viinin Chateau de Seguinillä. Kyllä. Eli tämän viinin taustalla on semmoinen brokki, semmoinen tanskalainen viiniyritys kuin Chris Wine, joka myös maahan tuo viinejä Suomeen. Ja heidän periaatteessa projekti Bordeauxssa 80-luvulta. Ja kokeillaan, mikä on meisseli tässä näin. Perinteisesti ihan väitetään, että kympin hintaan Bordeauxsta ei voi saada mitään hyvää. Että Bordeauxssa on pakko maksaa melkein 20 euroa, että sä rupeat saamaan niinku sen jujun, minkä takia Bordeaux-viinit on niin kuuluisia. Mut testataan. Joo, ja se johtuu varmaan pitkälti siitä, että se maa siellä on suhteellisen kallista, mutta tää tila itse asiassa sijaitsee Entre deux Mer-alueella, joka on suomeksi merten välissä, joka tarkoittaa näitä kahta jokea. Joiden välissä on perinteisesti ajateltu olevan joutomaata, mutta nykyään sieltä tulee hyvää viiniä. Jotkut kutsuivat sitä Entre deux Merdä, eli paskojen välissä. Katsotaan nyt, että onko midistä tämä viini. Tuossa on Bordeaux Superiore, joka tarkoittaa, eli koko Bordeauxn alueelta periaatteessa näitä rypäleitä voidaan kerää, mutta ne on vähän parempia, pitäisi olla vanhemmista köynnöksistä. Yllättävän siis tunnistettava Bordeaux-tuoksu näinkin edullisessa viinissä. Siinä on tämmöistä jännää tuhkaisuutta aika vahvasti framilla. Joo, mä sanoisin, että tämä on Cabernet Vetonen. Monesti Bordeauxssa tosiaan puhutaan, kun siellä on nämä rypälelaikkeet, Cabernet Sauvignon, Merlot, Malbec, Petit Verdot, Cabernet Franc, jotka on kotoisin kyseiseltä alueelta, ja ne blendailee sitten niitä keskenään, ja tämä läppä, tiedätkö, kun puhutaan tästä niinku vasemmasta rannasta ja oikeasta rannasta, niin menee siihen, että vasemmalla rannalla, eli nyt niinku läntisellä rannalla, onko se nyt teistä katsottu läntisellä rannalla, niin on Cabernet Vetonen yleensä nämä viinit, eli Cabernet Sauvignon on etunenässä, ja sitten toisella puolella jokkee, on sitten Merlot yleensä niinku dominoi. Ja suurin osa päheimmistä ja kalleimmista viineistä tulee sitten vasemmalta puolelta jokkeen. Mutta sitten oikealta puolelta jokkeen sattuu tulemaan yksi viini, Petrus, jota voisi ehkä nimitellä maailman kalleimmaksi viiniksi. Ainakin yksi kalleimmista. Joo, eikä se Chevan Blanckikaan ihan kuulemma. Joo, on se pari muutakin ihan kiva, Ausone ja näin poispäin. Tämä ei kuitenkaan nyt niitä. Meidän aamiaisella ei juoda Petrusta. Tiedätkö, mä oikein tiedän nyt, Pekka, sun hehkutuksesta huolimatta tää Bordeaux nyt ei... Onko tää nyt jotenkin omistettu Pekka Nuikille tai jakso vai jotain? Pekka on hieno mies. Mä oon Pekka Paholani tästä. Siis aika laiha viini, joskin aika miellyttävä aromimaailmaltaan. Siis sama tuhkaisuus tai ehkä semmonen joku lyijykynän kärki yhdistetty johonkin hiilen palaan. Semmoinen tietty tuhkaisuus, mikä tuossa tuoksussa oli. Mutta se on toistuu myös tässä maussa. Se on semmoinen piirre, mikä yleensä kalleimmissa viineissä yhdistyy sit moniin muihin tuoksuihin. Tässä se on aika hallitsevana. Ja sitten siellä taustalla on jotain semmoista, olisiko se enemmän punaista marjaa. Joo, no siis tuo Bordeaux on tunnetusti Vesuviuksen rinteessä, niin se tuhkaisuus siitä volkaanisesta maaperästä tulee tähän viiniin. Minkälaisen peukon sä antaisit tälle? Hintalaatu mukaan ottaa ehdottomasti ylöspäin. Mä lähden tälle linjalle. Kerrankin pitkästä aikalla eri mieltä. Jaa, mutta tää tarvii hei ruokaa, se sanottakoon. Eli yhdistäkää ruokaa, älkää maistelko sellaisenaan, että sen verran terävä tää on, kuten Bordeaux-viinit yleensä on nuoren. Joo, olisiko se jotain vinkkejä, niin kuin ruoka? Ihan ruoat yleisesti ottaen, ei tarvii olla mitenkään hirveän valikoiva.
ihan oikeastaan minkälaiset liharuoat. Karitsaa, nautaa. No possu ei ehkä välttämättä. Mä vetäisin tämän äidin Karjalan paistin kanssa ja vähän perunamuusia, niin veikkaisin, että se saattaisi olla aika bueno. Seuraava. Tosin äidin Karjalan paistin kanssa voi syödä ja juoda vaikka mitä, se on silti ihan maailman parasta. Sitten mennään piirun verran kalliimmaksi, mutta pysytään silti alle 20 hinnassa. Eli kohtuuhinta Bordeauxin suunnalta. Beaumartin, eli Boys Martin suomeksi. Tulee Pessac Léognanista, josta tulee yksi maailman tunnetumista viineistä, Eau de Brion. Eli huudit on kuuluisat, joskaan ne ihan yhtä kuuluisat kuin Eau de Médoc ja Polac, jotka on ehkä nämä kaikkein feimeimmät. Mutta pystytään testata, mitä saa alle 20. Joo. Unasta se on. Vuosi 2006, joka ei ollut ollenkaan huono vuosi. Muistatko yhtään rypäleistä midistä? Ei mulla hajuka. Muistaisin kanssa, että tämäkin on Cabernet Vetonen. Kyllä Cabernet Vetonen on, mutta sekoitussuhteesta en ole varma. Tässä tulee ehkä enemmän semmoista Cabernetille tyypillistä tämmöistä lyhykää meininkiä, pientä tämmöistä eukalyptismintumeininkiä. Mutta ei myös semmoinen tietty muhelta tuoksu, jota voisi ehkä vähän viedä sinne hevosen hännän suuntaan hiukan. Joo, se on tehty selvästi jossain hevosen peräaukon läheisyydessä. Hevosen takapuoli on ollut lähellä, kun tätä viiniä ollaan käytetty tynnyrässä. Mutta siis ihan miellyttävä aromimaailma. Joo, panna nyt se tälle peukun tälle tuoksulle. Hyvin paljon niin kuin voimakkaampi kuin äsken. Yllättävän pehmeästi lähestyttävä täyteläinen pyöreä maku Bordeaux-viiniksi, jonka hapot on jännät semmoiset hiukan kitkerään kallellaan olevat, vähän semmoiset karviaismaiset hapot. Ne on aika hillityt siellä taustalla, ne luo ihan kivan rakenteen, mutta ei ole ihan tyypillisin Bordeaux-viini nyt missään tapauksessa. Joo, olisikohan tässä Boys Martinissa Boysen marjaa? Tota vitsiä mä oon miettinyt pari tuntia tässä. Kommentti alapuolelle, jos oli hyvä. Mutta tässä rupeaa olemaan semmoista mukavaa painoa siinä hedelmässä, semmoista mukavaa tanniinia, vähän enemmän grippiä kuin tuossa äskeisessä. Ja kuten tiedätte ja katsojat tietää tunnetusti, niin se suutuntuma on mulle aika tärkeä, niin tässä rupeaa olemaan jo pieni painoa tuolla kielen päällä. Panas tähän vielä peukut kolmannella. 1, 2, 3. Mä pistän nyt tälle sivuttaan sen takia, että jollain tasolla ei kuitenkaan onnistu olemaan mulle niin kuin semmoinen Bordeaux-viini, mitä mä tavallaan odotin. Joo. Ihan hyvä viini, mutta voisi tulla jostain muualtakin. Mä pistin peukut sen takia ylös, koska sä pistit sivulle. Hyvä. Hyvä, että mä kiilan. Mutta tässä oli Bordeaux tällä kertaa. Siellä varmasti on paljon uusia viinejä, mitä me voitaisiin testailla. Ja Pekan sanoista huolimatta jäi vielä vähän niin, että ehkä varjoon tämä klassinen Bordeaux-alueena. Ihan hyviä viineitä tähän hintaan, ei näitä pois heittäisi välttämättä. Maailman puhutui alue tekisi mieli vähän boikotoida, mutta edelleen ihan voisi sanoa maailman parhaita viinealueita, joka on sellainen loputon runsauden aarre, että täältä löytää siis koko ihmisen elämäksi päräyttäviä viinejä, eikä tarvitse juoda samaa viiniä kahta kertaa. Joo, tuommoista, onko kameramiehelle jotain sanottavaa Bordeauxista? No niin. Oikein Bordeaux on homma. Jes, mutta hei, seuraavaan kertaan, moro!